Ei oo ennen kuin loput jäljellä. Joo, nyt se rupeaa olemaan aika hyvin rikki tuo kansi. Tää seuraavaksi lähtee vaihtamaan tuo routapiikki tuohon vasaran paikalle ja alkaa reppiä nuo rauvat tuolta reunoilta irti ja päästään sitten kohta täyttöhommi. Tämä hyvin toimii kyllä tämä meidän lakanaviritystä se. Piikki on hyvin tuolla piilossa. Ei lähde noita irtokiviä ja betoninpalasia niin kauas lentelemään. Ja seuraavaksi letkut irti. Ensimmäinen olisi irti ja vielä tämä toinen. Joo, nytpä se olisi irti. Joo, nyt katse vois löysätä tuolta palentaa tuolta ja
saa jää vähäksi aikaa siihen. Sitten otetaan tämä routapiikki. Siinäpä on nyt routapikki paikallaan ja täällä lähtee nyt kokeile, että miten lähtee nuo rauat tuolta. Ensimmäinen tämä reikä niin on aika lailla puhas. Tää käy vielä rälläkällä tai jollakin leikkaamassa noita harjateräksiä, niin ei tarvi niin paljon varua sitten kun lätkää tuolla sitä hiekkaa. Tää nyt seuraavaksi nykäisten nämä seuraava loossi. Tää on ihan terveen olosta rautaa. Ihan vahvaa rautaa vielä, että ei oo ainakaan päässyt hapeettumaan ja ruostumaan. Hallota! Päivää! Joo, ihan justiinsa pääsee lätkäämään, ei mene kauan. On. Kohta saat oikeastaan lähteä jo tankkaamaan lätkeä. On ne vaan melko paljon laittanut rautaa tähän tänne. Sinne tänne. Kyllä tämä oma arvion mukaan, niin tämä olisi vielä mennyt monta vuotta tämä säiliö, mutta ei olisi kyllä aivan heti lahonnut. Mutta hyvää se on täyttää, niin ei jää tämmösiä tyhjöitä tänne keskelle pihaa kummittelemaan. No näitä on nyt ollut useampia. Oiskohan tuo mulle varmaan joku neljäs vai viiesköhän näitä. Varmaan joku 50 näitä on kaivettu esille ja
piikattu pois tuo kansi ja sitten täytetty tuo. Tai yleensä jos tehdään jotakin piharemontteja, niin yleensä siinä yhteydessä niin se samalla niin otetaan se pois ja täytetään. Nyt rupeaa löytyy tuo vanha viemäri. Jaa, se oli vissiin vähän niinku kovettunut tuo putki, kun se noin särki. Joo, en näe, olisiko tuo yksi loossi, mikä pitäisi repiä auki. Joo, tuolla näkyy yksi viemäri lähtö, tai joka tuolta on tullut tavaraa tuolta reiästä. Joo, mulla on nyt kauha tuolla Sakokaivon pohjalla tuolla. Ja tuolla näkyy tuo 0,0. Mä nollasin äskettäin tuo koroon tuosta. Niin, katsotaan kuinka syvää tuo on niinku todellisuus. No tuohon on 292. 291. Ja sitten tuohon käytännössä tähän maanpintaan on silloin niinku no semmonen 3,5 metriä. Tuolla näkyy 3,5. Ja tämä on nyt se 2D-tila tämä, että sitten tuolta jos painetaan uudestaan 3D-puolella, niin sitten se menee sitten tonne 3D-puolelle. Ja siellä näkyy olevankin, niin se on jo sentin tarkkuus on tuossa, eli satelliitteja on löytynyt. Tuolla on nyt 1885 on tuo korko. Ja sitten jos nyt laitetaan tuonne alas. Nyt siellä on 15,32. Joo, eli siitä se tulee se 3,5 metriä. Joo, eilettäin siistittiin nuo säiliön reunat. Ja nyt kai se olisi tarkoitus, että aletaan ottaa hiekkaa tuohon ja ruvetaan
täyttää tuo koko kaivo umpeen. Tuossa näkee aika hyvin tuo toimintaperiaate, miten se on ennen toiminut. Eli tuollahan on, näkyy tuo viemärin pää. Ja täällä seinissähän on, täällä on myös muutama viemärin pää. Niitä ei nyt näy. Mutta sittenhän täällä on semmosia osastoja, eli tässä on yksi ensimmäinen osasto. Täällä on sitten rako täällä seinän vieressä. Se on kiertänyt tänne ja sitten täällä on toiset levyt. Niin se on vähän mutkitellut ja se on jäänyt se kiinteä tavara tähän kaivoon ja täällä on sitten täällä nurkassa on sitten se mistä se on lähtenyt kaupungin verkkoon se nestemäinen tavara. Tämä on mahdollisimman paljon jäänyt se sakka tähän kaivoon. Mutta nykyään ne menee kaikki samaan osoitteeseen, että samaan putkeen menee kaikki. Huomenta. Huomenta. Sulla oli hiekkaa. Joo, kyllä on valvattua hiekkaa. Joo. Joo, ei muuta kuin ota peräelä tänne konetta kohden. Joo. Tästä lätkän vierestä suoraan tänne kuoppaan. Ei sitä lakka ja kauhan välistä. Joo. Tuossa on viemärimeihillä vähän sukitushommat käynnissä, niin täällä on väliaikaispumppauksia täällä tuossa kentällä. Menee 2 viemäriputkia menee tonne viemäriverkostoon. Ei tässä on suht avonainen tuommoinen kaivon kanssa, sitten jos mahdollisimman lähellä sitä kuokkakauhaa, jos saat sit kuorma, niin se on sitten hyvä. Siinä on sitten muutaman metrin puotos siellä tässä heti kohta, niin vielä kestää vähän matkaa, mutta ei paljon. Joo, se on siinä. Vähän on vettä pohoilla tuolla, mutta sinne se hävii. Onko tämä Annalankankaan tavaraa tämä? Joo, kyllä se on Manniselta haettu. Joo. No mukava liukkaa monttutietä. On varmasti. Kyllähän se varmasti nyt on. Joo, ei oo oikein jouluset kelit. Ei oo. Niin joo. Eikö se mennyt vähän niinku oikeaan osoitteeseen? Joo. Mä vähän siirrän tuohon seuraavaan osastoon ja otetaan sitten se laatikokin tuohon. Niin. Joo, samaan osoitteeseen otetaan. Joo. Joo, kierrettiin uudet viemärit sakokaavon ohitte ja piikattiin kansi pois ja pitäis vielä nyt täyttää tuon. Se on aika ison näköinen. Joo, on tossa useampi kuutio. Lisää hiekkaa ilmeisesti. Joo, lisää hiekkaa.
Joo, rupeaa olleen ensimmäinen kerros lätkästä vaille. Joo, se on jo tänään 18. päivä joulukuuta. Tää on torstai-päivä. Olisi tarkoitus nyt, että ois tämä ja huomisen päivän vielä niinku töissä ja sitten olisin niinku pari viikkoa semmoista joululommaa ja talvilommaa. Mutta nyt näyttää siltä, että tulee niinku hiljainen talvi, että ei oo seuraavaa osoitetta, ei oo tiedossa vielä, että mihinkä lähtis noita kaivuutöitä suorittaa. Mutta nyt vähän kuulostaa, että aika monessa muuallakin paikassa semmoista että on tulossa rauhallinen talvi. Jospa sitä sais tehtyä näitä muutamia YouTube-videoita tässä talven aikana. No tuossa syksyllä minä en oo kuvannut juuri mitään ja mutta silloin kesällä minä otin joitakin pätkiä tuossa. Silloin kun oli vielä niinku semmonen ihan hyvä fiilis välillä, niin tuli semmosia muutamia työmaita tuossa, niin otin muutamia pätkiä, mutta ne on ihan ollut tuolla muistikortilla ne tavarat mitä on ottanut, että en oo niille tehnyt vielä mitään. Joo, mulla on nyt yksi kasettiauto ajaa tuohon hiekkaan. Kyllähän tuohon ois voinut ottaa vaikka toisenkin auto, mutta me laskettiin, että se päivän aikana kerkiää ajaa tämän täyteen. Joo, samaa monttua otetaan. Joo, se on hyvä. Joo, se on hyvä.
Joo, mä nostan tuon lätkän tosta pois, niin saat kipata tonne samaan reikään. Joo. Joo, se on hyvä. Montakaan kuormaa tuohon vielä mennis. Joo, nyt on 3. kuorma tämä. Joo, sehän meni hyvin justiinsa. Niin, näet, että liki meni vaan. Ei tarvitko mennä pikkusen vaan. Joo, ei, läheltä ei lasketa. Milläkö siihen haettaa hiekkaa? Kyllä siihen reissu ainakin menee vielä. Joo, taukokin pitää, niin se käyty sisäänkin. Joo, pitää joku pikkutauko pitää. Täällä mulla oikealla peukalolla, eikä vasemmalla peukalolla on tuo runkolukko. Elikkä mä saan tuon kääntyvä akseli, tuon keinuva akseli tuosta lukittua, niin mä on helppo pyöräyttää tuo alavaunu eri asentoon. Sitten se lähtee liikkeelle, niin tuosta voi vapauttaa se. Ja sitten kun tuossa on nuo tuollaiset paineletkut, niin voidaan tehdä sillä, että laittaa runkolukon päälle ja sitten ottaa tuolta vähän tukia ja sitten voi vähän hyppäättää noiden letkujen yli. Sitten ottaa taas täältä toiselta puolen tukia ja tekee näin, perruttelee pois. Letkuihin ei tullut jälkiäkkä. Mulla on tässä tämmöstä vähän huonompaa kaivumaata tässä, niin ajattelin laittaa tuonne kerrokseen tuohon. Aletaan olleen niin lähellä pintaa jo tuossa, niin tuohon tulee kuitenkin nurmialuetta aika paljon, niin se menee tuonne nurmialueelle ihan täysin täyttömaana tuo. Tuo osittain tulee noita kiveyksiä ja muita pintarakenteita tulee tuohon niin se pitää olla tommoista ihan hyvää hiekkamaata tuo. Ei vähän painu sitten myöhemmin. Tympiä sitten alkaa korjaamaan niitä valmiita pintarakenteita, jos olisikin täytetty tuo jollakin oikein huonolla kaivuumaalla. Mutta nyt kun se on tehty tällä kunnon hiekalla, niin se ei painu siitä mihinkään sitten. Ja nyt on vielä niin sulaa keli, että
senkään puolesta niin tuo tiivistys onnistuu kyllä tosi hyvin. Joo, rupeaa olleen tämä täyttöhomma aivan hyvällä mallilla. Pikkusen on vielä vaijausta ja sieltä tuleekin viimeinen hiekkakuorma. Joo, kyllähän rupeaa pikkuhiljaa monttu täyttyy meille. Ei oo ajettu. On. Joo, se on hyvä. Siihenpä ei sitten enempää meekään. Joo. Vieläkö sitä on muita osoitteita? Tää soittajakin hyvä, vaan epäilen vahvasti, että ei taida olla muuta. Joo. Kyllä se vähän niinku melko rauhalliselta vaikuttaa niinku mitä on porissunut. Joo, kyllähän se vähän on hiljaisempaa tämä talvi varmaan. Joudatko nää muutaman minuutin odottaa, jos lätkää tämän paikan tässä mihin kippipaikan? Eipä mulla kiire, ootella pitkään vaan. Joo, ei siinä kauan mene, niin ei tarvi kipata mihinkään tuohon viereen. Joo. Joo, alkaa olleen tämän vuoden viimeisiä lätkäilyjä nämä lätkäilyt. Joo, ei muuta kuin sinne vaan. Joo, se... Eiköhän siihen mahu. Ottaa ottaa kauhaa tuohon suojaksi. Niin on. Joo, se on hyvä.
Mä luulen, että tämä loppuvuosi pärjätään näillä. No niin, mutta kun hyvät joulut ja uudet vuodet ja palauttaa ensi kertaa. Joo, kiitos samoin, niin hyvät joulut ja uudet vuodet, niin palataan asiaan. Eikö tämä ollutkin nyt niinku 4. reissu? Joo, 4. reissu. Joo. Mitä joku 202 tonnia. Joo, kyllä. Jotenkin olisi voinut hakea tuo leviämmänkin kauhan, mutta tää hakea kohta se. Nousiko se tuo teleskooppi tuolta vähän ylemmäs vielä tuolta? On hyvä näitä, jos näitä teleskooppeja nostelee, niin ruukannut aina vähän niin sivuuttaa ensin heilutella sitä irti ja sen jälkeen vasta niin nulla pihteellä sitten ottaa varovasti ja kokeile, että se lähtee nousemaan. Ja jos on kovin tarttunut tuosta väliltä maa-aines painanut sitä kiinni, niin se voi olla tiukassa ja sitten se repii jäävään tuo muovi tosta. Muoviputki repii jäävään ja sitten se teleskooppiputki jää paikalle.
Joo, rupeaa olleen aivan hyvällä mallilla tämä työmaa tältä vuodelta. Tuo sakokaivo on nyt täytetty hiekalla ja joo, mehän tullaan jatkamaan ensi kesänä tänne, niin pyyhkästään nämä loput maaeksit tänne vaan tänne viheralueelle ja nämä sitten löytyy täältä sitten ensi kesään. Mukavampi lähteä tai mukavampi jättää tämä työmaa tauolle, kun ei jää hirveästi semmosia erinäköisiä maakasoja ympäriinsä. Siinäpä se on. Tuossa on tuo salaoja pumppaamo tuolla. Se on vähän tuolla syvennyksessä. Tää ensi kesänä nostaa se vähän ylemmäs sieltä. Tuossa on se yksi hulevesikaivo. Ja tuolla on se viemärikaivo. Uusi. Ja tuolla on se toinen viemärikaivo. Joo, kiitoksia oikein paljon kun katsoit tämän videon näinkin pitkälle. Laita kommenttia mitä tykkäsit videosta ja muista painaa tuosta peukalonappia ylöspäin, jos oli sun mielestä hyvä video. Ja sitten jos et ole vielä tilannut tätä mun kanavaa, niin muista laittaa kanava tilaukseen. Saa myös kirjoittaa mielipidettä siitä, että laitanko jatkossa täältä hytin sisältä myös näitä videonpätkiä. Mulla nyt tässä vaiheessa on 2 kameraa käytössä, että mä luulen, että mä pidän toista kameraa tuossa koneessa paikallaan kiinteästi ja toista sitten liikuttele siellä sun täällä. Joo, minä toivotan kaikille oikein mukavaa uutta vuotta 2026. Niin kiitoksia ja palataan ensi kerralla asiaan.